Se on kirjoitettuna Johanneksen evankeliumiin lukuun 21. Jeesus ilmestyi taas opetuslapsilleen nyt Tiberian järvellä. Se tapahtui näin. Siellä olivat yhdessä Simon Pietari, Tuomas eli Didymos, Nathanael Galilean Kaanasta, Sepedeuksen pojat ja kaksi muuta Jeesuksen opetuslasta. Simon Pietari sanoi, minä lähden kalaan. Me tulemme mukaan, sanoivat toiset. He nousivat veneeseen ja lähtivät järvelle, mutta eivät saaneet sinä yönä mitään. Aamun koettaessa Jeesus seisoi rannalla, mutta opetuslapset eivät tunteneet häntä. Jeesus huusi heille, kuulkaa miehet, onko teillä mitään syötävää? Ei ole, he vastasivat. Jeesus sanoi, heittäkää verkko veneen oikealle puolelle, niin saatte. He heittivät verkon ja kalaa tuli niin paljon, etteivät he jaksaneet vetää verkkoa ylös. Silloin se opetuslapsi, joka oli Herralle rakkain, sanoi Pietarille, se on Herra. Kun Simon Pietari kuuli, että se oli Herra, hän kietaisi ylleen viittansa, jonka oli riisunut ja hyppäsi veteen. Muut opetuslapset tulivat veneellä ja vetivät kalojen täyttämään verkkoa perässään, sillä rantaan ei ollut paljonkaan matkaa, vain pari sataa kyynärää. Rannalle noustessaan opetuslapset näkivät, että siellä oli hiilloksella paistumassa kalaa sekä leipää. Jeesus sanoi heille, tulkaa tänne niitä kaloja, joita äsken saitte. Simon Pietari meni veneeseen ja veti verkon maihin. Se oli täynnä isoja kaloja, mutta vaikka kaloja oli paljon, kaikkiaan 153, verkko ei revennyt. Jeesus sanoi, tulkaa syömään. Kukaan opetuslapsista ei rohjennut kysyä, kuka sinä olet, sillä he tiesivät, että se oli Herra. Jeesus tuli, otti leivän ja antoi heille, samoin hän antoi kalaa. Tämä oli jo kolmas kerta, kun Jeesus kuolleista noustuaan ilmestyi opetuslapsilleen. Voitte istua. Tänään luemme evankeliumitekstinä Johanneksen evankeliumin lisäystä. Tämä on vähän niin kuin lisäosa. Tarinat tuntuvat aikaisemmasta kokonaisuudesta hieman irralliselta, sillä loppuhan evankeliumi aivan selkeästi lukuun 20, jos haluat katsoa, niin se vaikuttaa siltä, että siihen se loppuu. Luku 21 on haluttu kuitenkin liittää tekstiin, koska se todistaa ylösnouseen ilmestymisistä erilaisista lähteistä. Nyt tässä se tapahtuu kolmannen kerran, mikä on aina tärkeä luku Raamatussa. Kaikki asiat pitää tehdä kolme kertaa. Miksi Pietari päättää lähteä sitten kalaan? Sitä ovat kirkkoisät miettineet kovasti. Olivatko veljekset, ja siinähän on myös muitakin opetuslapsia, palanneet Galileaan pettyneenä jatkamaan aikaisempaa ammattiaan? Jerusalemista he ainakin ovat luikkineet pois. Aikaisemmat Jeesuksen ilmestykset eivät olleet saaneet näitä opetuslapsia vakuuttuneiksi. Pietarilla oli taito, hänellä oli ammatti, hän tietää miten elättää itsensä, mutta hän ei tiennyt eikä luottanut siihen, että hänen tiensä ei nyt ole siellä entisessä. Kuinka vaikea meidänkin on joskus aloittaa alusta jotain uutta. Voi olla, että sinäkin olet joutunut elämässäsi käymään semmoisen elämänmuutoksen. Aika iso muutos on monelle esimerkiksi eläkkeelle jääminen. Nyt täytyy tehdä jotain muuta. Ja se voikin olla vähän tärkeämpääkin kuin jopa se aikaisempi työura. Suurin vastustaja ja epäilijä uuden aloittamiselle on yleensä me itse. Saatamme sanoa itsellemme, että ei, etenkin suomalaisittain me vähätellään niin kauheasti itseämme ja aina ajatellaan, että kaikki menee kuitenkin ihan pieleen. Tämä on tämä mahtava suomalainen positiivisuus. Tai ajatella, että minusta ei kyllä varmaan ole siihen, kyllähän se joku muu on. Välillä tuntuu, että seurakuntatyössä on vähän tämmöinen ajatus myös meillä.
ihan itsellänikin. On vain vaikea aina uskoa uusiin haasteisiin ja uusiin unelmiin, niin yksilönä kuin yhteisönä. Sitä voi ja meidänkin seurakunnan kohdalla miettiä, että uutta voi olla vielä edessä. No, Pietari nyt päättää kuitenkin palata siihen vanhaan ja tarttuu siihen, mitä hän mielestään osaa parhaiten. Ja kuitenkin Jeesus haluaa tässä kohtauksessa nyt opettaa hänelle, Pietarille, että jotain uutta on edessä ja hän haluaa rohkaista ja varustaa häntä. Luin jostain, että on kuulemma hyvin normaalia Israelissa mennä yöllä kalaan. Mä luulen, että yöllä mennään Suomessa ainakin kalaan silloin, kun halutaan vähän tuulastaa ja sekin on nykyään ihan rikollista. Mutta onko totta, että kala syö paremmin yöllä? Milloin kannattaa kalaan mennä? Kalamiehet ja naiset. Aamu varhaisella aika usein vissin kala syö parhaita itse. Helteellä ei, se on siellä pohjassa, kun on niin kuuma. Ja itse asiassa tämä selitys sille, että yöllä mennään kalaa, on se, että kun päivällä on niin kova helle, niin jos sen kalan saa sieltä verkkoihin, niin itse asiassa se pilaantuu paljon helpommin. Yöllä ja viileillä se säilyy paremmin. Ja siksi siellä ollaan. Ja koko yö kalastetaan, mitään järkeä ei ole, mitään ei saada aikaiseksi, kunnes sitten aamulla valo koittaa, aamu koittaa ja Jeesus seisoo rannalla. Ja hän käskee heittämään verkon oikealle puolelle venettä. No varmasti moni kalamies tietää, että se ei nyt välttämättä se oikea puoli ole sen parempi kuin se vasen puoli. Mutta tässä ei nyt olekaan tarkoituksena opettaa kalastusta, vaan tällä on symbolinen ajatus tällä oikealla puolella. Raamatuajattelussa ja ihan antiikin muissakin teksteissä oikea puoli on aina se parempi puoli. Se on se oikea tie onneen ja sinne taivaan iloihin. Vasenta puolta pidetään aina vääränä ja tiedä, että ne, jotka ovat vasenkätisiä, niin ovat saaneet osakseen vähän semmoista epäilyä ja kummastelua siitä vasenkätisyydestä. Oma tyttöreni on vasenkätinen ja aina se vaan herättää semmoista kummastelua. Ei niin vihamielistä kuin ennen. Joka tapauksessa Jeesus opettaa tässä Pietarille ja muille opetuslapsille tämän kalastuksen kautta kalastamaan ihmisiä Kristukselle oikealla tavalla. Jeesuksen Kristuksen oikealla tavalla. On selvää, että kalat ovat tässä symbolina ihmisistä. Taidatkin tietää, että kala oli kalasymboli, sen piirtäminen maahan tai johonkin hiekkaan, niin se oli alkukristittyjen merkki. Kalaa merkitsevän sanan ihtys tai ihtis, riippuen siitä, miten se lausutaan, se tulee alkukirjaimet lauseista Jeesus Kristus, Jumalan poika, vapahtaja. Eli kreikaksi siitä tulee ihtys. Pietarin tehtävänä ei ollut enää palata vanhaan, vaan kalastaa ihmisiä Jeesukselle. Epämääräiseksi jäävähän tuo numero 153, että niitä kaloja oli niinkin monta. Kai niitä sitten aina lasketaan tarkasti. Erään tulkinnan mukaan tuohon Jeesuksen aikaan tunnettiin 153 kalalajia. Joten numero symboloisi sitä, että kaikki kansallisuudet ovat pelastuksen piirissä. Kaikki otetaan siihen verkkoon. Kaikki on tarkoitus pelastaa Jeesukselle. Mutta näin me opitaan, että Jeesus ei halua ketään jättää pois siitä verkosta, siitä taivaan ikuisuuden verkosta. Jeesus lupaa Pietarille hyvää saalista ihmisten kalastajana aina alusta lähtien. Viimeinen kuva, joka meille annetaan tässä Raamatun tekstissä, on tapahtuma Jeesus jakamassa leipää. Vaikka viiniä ei nyt siinä olekaan, niin sitä pidetään kyllä aivan ehtoolliseen viittaavana. Myös toisaalla Luukkaalla, ehkä muista tarinan Emmauksen tien kulkijoista, miehet eivät ensin tunnista, että kuka siinä heidän kanssaan kulkee, kunnes he päätyvät aterialle ja
Jeesus murtaa leipää ja he saman tien tunnistavat Jeesuksen siinä leivän murtamisessa. Se on hyvin merkittävä ajatus. Ehtoollisen merkitys Kristuksen kanssa on evankeliumiteksteissä tärkeä toiminta ja se on perintö meille, hänen seuraajilleen. Jeesus antaa ehtoollisessa, Jeesus murtaa itsensä ehtoollisessa meille ja hänet tunnistetaan siinä ehtoollisessa, ehtoollisen sakramentissa henkilökohtaisella tavalla. Sen takia luterilaisille ja roomalaiskatoliselle ja anglikaaneille se ehtoollisen merkitys on hyvin tärkeä. Näin se ajatellaan. Jeesus lähettää seuraajansa maailmaan jakamaan tuota leipää ja valtuuttaa heidät kokonaan, kokoamaan yhdeksi laumaksi. Vai olisiko se sitten iso kalaparvi, joka Jeesus kehottaa meidän olemaan. Lukukappaleiden kohdalla kuultiin teksti, profetia Sakarian kirjasta. Kristiina meille luki sen. Ja se puhuu meille tulevasta. Se ei puhu siitä Jeesuksen ajasta, vaan se puhuu meille vielä meistäkin eteenpäin. Ajatellaan, miten vanha teksti ja näkee niin kauaksi. Siinä kuvattiin, kuinka Jumala pelastaa oman kansansa jokaisesta maankolkasta. Ja tällä ei nyt virheellisesti kyllä tarkoiteta sitä, että se on vain juutalainen kansa. Aika moni sen sillä tavalla haluaa tulkita, ei se haittaa, mutta siihen kyllä kuuluu ihan kaikki kansat. Herra kokoaa kansansa Jerusalemiin. He ovat minun kansani ja minä olen heidän Jumalansa, uskollinen ja vanhuskas. Kuva vaikuttaa hyvin konkreettiselta ja sillä tavalla konkreettisesti sitä on toki toteutettukin ja edelleen toteutetaan. Mutta Jumalan valtakunta on ikuisuudessa. Uusi Jerusalem ei ole ihmiskätten useasti rakentamaa ja tuhoamaa kiviainesta kaikkine sotineen ja konflikteineen. Ei. Se uusi Jerusalem on rauhan tyyssija, ihan kaikkinen kaupunki, jonka aurinkona on Jumala itse. Sinne meidät, kaikki kansat, kerran kootaan, joskus ikuisuudessa. Aamen.